pyörii. Heippa! Hei! Me ei ole tehty pitkään aikaa yhtään mitään, kun ei ollut mitään, niinku, mistä tehdä. Mutta nyt keksittiin. Tai mä keksin. Niin, että sä keksit, että kun hänellä on huomenna synttärit sekä nimpparit Saa onnitella! samaan aikaan. Ja sitten kun huomenna hän ei ole täällä, Iina ei ole siis huomenna täällä, silloin on huomenna kotipäivä. Niin, että jos tänään tehtäisiin video, ihan vaan vaikka synttäri ja nimppari lahjana vaikka hänelle, niin saa onnitella! Juu, saa onnitella ja laittaa sitten kommentteja, kun niin, YouTubeen, kun tämä julkaistaan. Niin, tää pitäisi siis julkaista tänään kello puoli 8. Mä vaikka tänään jossain kohtaa julkaisen. Puoli 8. Joo, tänään julkaistaan kumminkin tää video. Niin sitten kello puoli 18.30. Ei kun 19.30 julkaistaan. No, mä katon joku hyvän ajan vaikka tässä. Joo. Ei tää varmaan kauan kestä, niin. Niin, mutta sitten, kuitenkin. Joo, että saa laittaa kommentteja heti kun tää on tullut julkiseksi. Niin ja muistakaa meitsin onnittelut. Joo, saa laittaa kommentteihin, että hyvää nimipäivää tai hyvä onnea tai tällaista, niin kuin mitä yleensä laitetaan. Ja sitten muuta. Niin, tässä on ollut vähän kaikkea, kun meiksillä on ollut noin bändijutut, niin ne on mennyt tuossa ykkösenä. Niin ja tällä parin viikon päästä me siis Villan porukan kanssa tätä muutetaan toiseen taloon. Siis tasan 10 päivää. Ja täällä ruvetaan vähän pakkaamaan ja muuta tällaista, niin sit siinä menee tosi kauan aikaa, että Normis me oltaisiin muutettu tänään. Niin, se entinen suunnitelma muuttopäivälle olisi ollut tänään, mutta sitten huomattiin, että onkin ihan hemmetisti pelejä ja muuta tämmöisiä, niin ei voida. Niin se pidennettiin. Ja se oli hyvä, että se pidennettiin sen takia. Vitun remppa. Joo, mutta vitun rempan takia. Niin, kun oli vähän vitun rempan. Rempan takia. Tosi iso rempan takia piti muutenkin vähän vaihtaa suunnitelmia, niin tää on nyt hyvä. Muutetaankin sitten 10 päivän päästä. Niin. Just näin, 2 viikon päästä muutetaan, niin 11.9. muutetaan. Niin, maanantai. Joo, alunperin piti olla. Maanantaina muutetaan, niin että varmaan ehkä sieltä jos niin kuin tehdään sit sieltä sitten. Joo, kun vaan keksitään ideaa päähän, niin tehdään blogia. Niin, päivitellään sitten sen jälkeen, mutta haluatko sanoa vielä jotain? Joo, ei mulla varmaan mitään. Ei mullakaan, vaan ilmoiteltiin, että tämmöinen iso tapahtuma on, että muutetaan ja sitten että tämmöinen pikkujuttu, että hänellä on synttärit ja nimpparit huomenna, niin, ja hän huomenna ei ole täällä, niin juhlitaan täällä tänään sitten. Siis ja pitäisi. Laura sanoi, että juhlitaan tänään. Lauletaan ja sitten korttikin mamman pitäisi tehdä, että nyt sulla olisi vähän kiire sen kanssa. Joo, että mä lupasin. Seuraavaksi teet sen. Joo, että mä lupasin sen tehdä, mutta niin. sitten sä lupasit siis. Niin mä oikeasti lupasin sen tänään Lauralle, yhdelle Villan ohjaajalle, että mä lupasin aamulla tehdä sen. Niin koska se on sun synttärilahja mulle. Joo, plus tää video. niin. Mutta ei mua muuta. Haluatko sanoa vielä jotain? Että, niin. Mitä mun piti? Ei. Hei, ja kuunnelkaa Anatude. Perkele. Kuunnelkaa Anatude. Joo, jos ootte niin kovia Anatude-faneja, niin, siis kuunnelkaa sitä. Niin kuin Anatude, siis Antti Tuisku-faneja, kuin me 2 yhteensä, niin sitten kannattaa kuunnella. Siis oikeesti, me tykätään Niinan kanssa tosi paljon Anatudesta. Siis me ollaan ihan superfaneja ja se on mulle
Niin, se on meille tosi tärkeä ihminen ja sitten We always! niin, että me aina me We leikitään, always! niin, että me leikitään tosi niin kuin rakkauden Terkkuja Anatunelle, niin jos katot tätä! me leikitään, että se on meidän isoveikka, vaikka se ei se noin niin kuin oikeasti ole, mutta me vaan leikitään. Anatune, jos katot tätä, niin onnittele mua! Joo, Jos oot siellä Espanjassa ja katot tätä, niin. niin katot! Mm. Ja jos katot siellä Espanjassa, niin Mut ei tässä niin vaan... terkkuja Anatulelle, Joo. muistaa katsoa. Ei tässä muuta, mutta... Anatulelle sellaiset terveiset, että muistaa katsoa sitä. Joo. Että jos on jotain julkiksia, jotka nyt näitä... Jos tiedätte. Vaikka jos joku... Ja sitten tämän videon vaikka tästä voi saa tykätä, kommentoida, jakaa kaverille, jos vaikka tykkää mun näistä videoista. Ja lähipiirillekin voi ihan. Niin todellakin, jos vaan löytyy kiinnostusta katsoa, niin wink wink. Mutta, Wink. joo, niin, mutta ei tässä meillä varmaan muuta. Mitähän vielä? Niin. Niin, ei meillä varmaan tässä muuta kuin... Joo, sori, ettei olla tehty siis oikeasti mitään. Siis anteeksi, kun ei ole ollut oikeasti kummallakaan ideoita, eikä ole keritty missään kohtaa, ja tänään vasta tuli mieleen, että voisi kyllä tehdä... No se oli koska siis, mulla tuli siis niin, tossa joku viikonloppu takaperin. Niin, että voisi tehdä, kun on vähän kasvanut niitä ideoita, niin nyt on vähän pakko Kun ei tehdä. ole vähän aikaa siis, oikeesti. Niin, on vähän ikävä näitä videoita Joo, tekemisiä, siis, niin ei se sitä tarkoita, että me ollaan niinku poissuljettu. ei. Koska me aina niin kun me tehdään nyt videoita, niin me pidetään jonkin verran taukoa siitä. No meillä on nyt varmaan niin, jonnekin... aika pitkä tauko ollut, että... No kello on nyt 18 yli, niin meillä on Niin. tässä ihan perkeleesti aika. No, mä no, Ja jos tykkäätte salkkareista katsoa, niin siis niitä perkeleen alkusalkkareita. joo. Niin se, missä Seppo on, niin kun vielä näyttelee, niin siis niitähän löytyy YouTubesta. Perkele Saku! Voi vittu! Niin. Mut ei meillä varmaan muuta kummallisempaa ole meillä kummallakaan. Hei ja Ikelle terkkuja, jos katot! Joo, Joo, ja Ikelle ja Miklulle ja näille terkkui. joo, Ja varsinkin Sannille. joo. Mutta April ei niinkään. että kerätään julkaisee, niin täytyy lopetella nyt, että mä kerkiään sen kortin tekemään vielä. Niin, koska sä lupasit sen. Joo, mä meikäläisille. lupasin aamulla sen ohjaajan, lupasin sen niin kuin tehdä. Niin, Ja me tehtiin, siis Niin. siis tässä oli silleen vähän aikaa, koska me laitettiin meikäläisiin syntikarkit. niin tuossa vaan niinku, tuossa ihan äskettäin laitettiin synttärikarkit esille jo valmiiksi välipalaa varten, niin sitten Siinä meni jonkun aikaa. Mm, Joo, mut ei jatketaan sitten joo, et me jatketaan. varmaan... No katsoo, milloin tulee ideoita, niin silloin Varmaan jatketaan. muuttopäivänä varmaan. Varmaan. Ehkä voisi olla niinku muuttopäivänä, kun ollaan kaikki saatu paikoilleen ja sit jossain Niin, kohtaa sitten saatu jos aikaa, semmoista aikaa. Mutta että, sinä päivänä me ei voida kuvata, koska Joo, mua ja ei. Inkaa tarvitaan siinä. joo, meitä tarvitaan niinku niissä, mit laitetaan Hommissa. paikalle ja nää, niin Me ei silloin pystytä. joo, ei, mutta me tehdään, Mutta sen kyllä, jälkeisenä voidaan. Joo, Että siis tehdään- sitten keskiviikkona voidaan sitten. tehdään tämmönen video, vaikka Keskiviikkona. muuttopäivän jälkeen tehdään Keskiviikkona. Se on Niin. pakko olla keskiviikko. keskiviikko tai torstai, milloin nyt Koska on aikaa. tiistai se ei voi olla. Joo, koska meitä niin, koska meillä on molemmilla silloin vapaa päivä, niin ja silloin ei sovi, niin Yes! se on joko keskiviikko tai torstai. Pakko olla keskiviikko. Silloin jutellaan näistä Mutta muuttojutuista. torstai se ei voi olla, koska mulla on noita musajuttuja. Niin. Jep. Että täytyy katsoa joku päivä, kun ollaan muutettu pois täältä, niin semmoinen hyvä hetki. Hanuriin. Mm, Joo, ja vähän paremmat tilat siellä kuin täällä, niin nämä on tosi ankeat, näyttää ihan vankilalta. niinpä. Mut Hei, ja jos tulee, jos porukat tykkäs ennen, tiedätte varmaan, jos ette tiedä mikä on UP. niin, uusi päivä,
on UP-lyhenteiltä. Niin jos ette tiedä, niin voi hanuri teitä. Niin, kattokaa Yle Areenasta. Ottakaa sinne hakuun Jos teillä on. uusi päivä. Jos niin teillä sieltä on. löytyy, että mikä se on. Jos Mutta- ette tiedä, niin voi meidän- hanuri. Meidän pitää oikein lopettaa. Joo, lopetetaan vaan. Joo. Hei, me lopetetaan nyt ja jatketaan Joo. sitten muuttopäivänä. Joo, moikka!